täysin. Saanko vetää mä? Toi on ollut täysin. Saanko vetää saanko vetää? Joo. Mä vedän nyt täysin, mä menin melkein täysin. Vedä saatana tuonne nuolega, mihinkä tähän näin saatana. Niin mut ei, se on se, näinkö se kuinka? Joo mä näin. Sä näin, Jarkko näki. Mä oon 3 vuotta nyrkkeillyt, kyllä mä tiedän mihin kun lyö. Noniin. Jätkä on täällä. En vennytkään vettä. Mä vedin siitä saatana tästä näin, sormilla tästä näin. Tuntuuko niin? Tuntuu. On hyödikki kilviä. Oo. Nyt on hakenut ennenkin. Mä oon hakannut. Nyrkkäile 3 vuotta saadaan. Nyrkkeelle sä vittu isäs kanssa saatana. Voi vittu, kun jää nappioon, nyrkkäile sen rintaan. Mä en todellakaan. Se vääntää sun kädet poikkeen täältä Luokka vaan kyllä sen tiedä. Mut se ei tee siitä, kun se täällä on ollut mä oon. Koska mä oon saatana niin kaveri. No mitä sä niin? Tää pitää voinut lyödä lisää. Ei täysin. No voi vittu lyödä. Ei vittu kuinka käy Jarkko muualla? Kuinka on, ei täysin. Siitä. Se ei tullut täysin. Ole vähän korvahan tää niin. Ei. Sääri korvaan. Verin. Mä vedin tää. Massi. Kyllä. Jätkä nyt ollaan pian. Niin tuloa. Löikö mua jo?